No niin, hyvää huomenta Helsinki. Heti aamusta tulin tämän Kansallistorille katsotaan tämä Ukrainan armeija tuohon venäläinen tankki. Tämä on tuhottu maaliskuussa 22. Ja toivottavasti ei tarvi koskaan katella tuhoutuneita tai tuhoutumattomia tankkeja näin lähellä eduskuntataloa ja Suomen maassa. Tämä Kansallistorille näytteen tuotu T-72B3 panssarivaunu on Venäjän armeijan peruskalustoa. T-72 panssarivaunu, joka kehitettiin alun perin Neuvostoliitossa jo 70-luvulla. Ja tämä nimenomainen vaunu on tullut Suomen Virosta ja panssarivaunu omistaa sotahistoriaa keskittynyt museo Ukrainassa. Sen on tuonut Suomen näytteille ukrainalaisten yhdistys Suomessa ja Your Finnish Friends-yhdistykset. Ja Venäjän vastaus tämän tankin Suomeen näytteille tuomiselle oli tietenkin se, että Venäjä antoi tästä Suomelle nootin. Venäjän diplomaatit tuomitsivat kovasanaisesti tankin esille tuonnin ja arvostelevat sekä tempauksen järjestäjiä että Suomen päättäjiä. Tankin näytteille tuomisen tarkoitus onkin muistuttaa sodan raadollisesta puolesta ja siitä, että sota käydään Ukrainassa edelleen. Ja vaunun tarkoitus on näyttää konkreettisesti, mitä sota on, ja ainakin minut tämä kyllä pysäytti ja sai ajattelemaan. Joo, on noin satalaitteet aina aika järkyttävän näköisiä. Minun maailmankuvaa ei näin sotaitut kauheasti kuulu. Mun mielestä myös järkyttävää yleensä se, että tommosia laitteita on olemassa, että niitä tarvitaan johonkin. Tää oli vähän tämmönen ikävämpi nähtävyys.